mikä teitä vaivaa? Tänään on hauska ja upea päivä. Aivan mahtava. Ja ihmettelen, että mikä minuakin vaivaa, kun olen niin iloinen. Vaikka pahan hengettärän ei kuuluisi olla näin iloinen, mutta hei, löysin tämmöisen tikkarin. Tällaisen tikkarin, joka tekee minut erittäin onnelliseksi ja hyvän tuuliseksi. Joo, siellä, ottakaa tekin tikkaria, Chupa Chups tikkaria, jos tuisitte onnelliseksi ja hyvän tuuliseksi niin kuin minä. Zombipojat, näyttäkää se teidän hieno Halloween show, Jooko! Mahtavaa! Chupa Chups tikkareissa on todellakin taikaa ja se saa ihmeitä aikaan, koska se saa elävät kuolleetkin noin hyppimään. Voi miten minä olenkaan iloinen näistä taika Chupa Chups tikkareista. Kannattaa hei mennä tuohon kuluttajakyselypisteelle. Siinä kun vastaa kysymyksiin, saa itsellensä tämmöisen ihanan makean hedelmäisen taika Chupa Chups tikkarin.